Okei, ihan tähän ensiksi haluaisin sen verran mainita, että ennen kuin aloitan tässä Katrin kanssa pelaamisen, niin mulla on uusi mikki ja toivon mukaan äänenlaatu on vähän parempi. En ole vielä itse kovin paljon kuunnellut tätä materiaalia, mitä tästä äänestä tulee, mutta itse olen ollut tyytyväinen ainakin siihen, mitä olen kuunnellut. Joten pistäkää tuohon kommentteja alas, että kuulostaako tämä paremmalta kuin edellinen. Mun mielestä kuulostaa. Mutta tämän pitäisi olla todella laadukas mikki, pöytämikki, joten tästä saattaa kuulla paljon enemmän kissojen mölinät takana kuin vaikka vanhasta. Mutta jes, ei tässä muuta, katsokaa videota ja nauttikaa siitä. Mut joo, lunta sataa koko ajan, joka paikassa, niinkö? Joo, mut sen saa pois, jos haluaa, onneksi. En mä, halua sitä pois. Mä en löydä sitä tonttua enää, joka sen ottaa mulle pois. Ai, siinä on sellainen. Joo. Jos sen haluaa pois, sit sen saa myös takaisin sitä kautta. Mutta joka kerta kun reloadkaat, niin se lumi tulee takaisin. Joten... No joo, no se on mut kuitenkin. Okei, missäs päin... missä päin sä seikkailet? Me on Stasia Ranchilla, mutta... Voidaan mennä jonnekin muualle. Siellä on siellä... Mietin, jos et ole saanut sitä vuohaa vielä, niin riilokkaa uudestaan, koska miekään en saanut sitä ensimmäisellä kerralla, kun me lokkasin sisään. Siis mitä en saanut? Siis kun se tulee semmoinen pieni straw goat, joka aloittaa sen ensimmäisen tehtävän. No kun mä oon Redwood Standilla, ei se varmaan edes oo täällä. Joo, no miekin olin siellä ja se ei tullut mulle siellä, mutta ei se tullut missään muuallakaan. Okei, okay, no pitää varmaan sitten lokata ulos, mutta... No, en mä tiedä sitten, että jaksaks mä sitä vielä kattoo. Mä haluan ostaa ensin hevosen. Mä menin mooriin, että mä menen sinne Wintervillageen. Joo, no mulla on tehtävä, kunhan mä keksin, että mitä vitun kautta mä tuolla mietin. Jo näkyy noi tehtävät. Mä oon jotenkin tyytyväinen siihen, että tänä vuonna nää niinku oikeesti vähän muutti tätä joulutehtävää. Vaikka toi Winter Wonderland on varmaan ihan samanlainen kuin aina ennenkin. Reki on muutettu. Ne käytti nyt hyödyksi tätä, kun ne teki tämän... Niin jos siis se reki on ja se hevonen siinä edessä on ihan vitun hieno. Mm. Toi on toi sama, mikä voi ostaa. Joo, ja siis mä oon tyytyväinen, että ne käytti nyt näitä aisoja, mitä ne teki tonne Starsaw Ranchille silloin. Että ne käytti niitä hyödyksi ja teki uudestaan tämän. Se vaan ei edelleenäkään ole kiinni missään tuo hevonen. Ei olekaan. Se olisi ollut tässäkin se kuva. No ei voi mitään, mä nauhoitin hetken aikaa tuon. Tää on kyllä vähän venyttynyt. Se ei mun mielestä ollut noin. Ei se ollutkaan. Mä huomasin se sama, että on venyttynyt. Koska se oli semmoinen koko ruudun täyttävä ja sitten se... Tää ei niinku ollut. Joo. Okay. Moi. Moi. Landing pad. Where's your shops, bla bla bla. Learn about the available winter festival. Ei minua kiinnosta! Mä en kiinnosta tehdä tää tehtäviä, koska nää on tehty niinku joka vuosi. Niinku, mä en jaksa kuvata taas näitä. Tällä kertaa ton kisan sai kyllä heti tästä. Niin. Sarujeppa meni pois, halusin katsoa! Hei! Sekähän se, se on niin hieno, mutta kun se on kurly, minä itken. No ei se nyt ehkä haittaa niin paljon, koska en mä ainakaan siis... Mä en edes tajunnut, että se on kurli ennen kuin toi Tessa sanoi siitä. Hei, täällä on näitä paketteja. Näin voi... Miten nää voi avata jo nyt? Täällä on Siis hei, nyt SSO on vähän nyt feilannut sen... Aloitamme joulukalenterin. Mitä voi se kaikki avata äkkiä auki, ettei korjaa? Ei vaan siis se, että täällä on niinku aloitettu ensimmäisestä päivästä. Mä olin just niinku selittäessä, kun yleensä ne aloittaa 12 päivästä joulukalenterinsa. Niin mikä tää on? Avataan sitten. Horse XP 200. No tää auttaa. Starry Night. Herra Jumala! Sun kannattaa kyllä tehdä tää tehtävä, että oot saa 1200 XP:ä hevoselle. What? Okei, mä tuun heti. Joo. Mut se alkaa tosiaan siitä pienestä julkautista. Mut kannattais nyt ottaa tää tälle hevoselle, vai kannattais me ottaa semmonen uusi hevonen sitten? Siis wait.
Se alkaa julkoutista. Joo, eli sun pitää rilokkaa, että sä saat sen. Joo, okei. No sitten ei mitään. Mä olin tulossa sinne tekemään rataa, mutta kun mä näin, että sä olet... Joo, ei, tää on tää tehtävän kautta. Okei. No. Mä otan sen varmaan sille uudelle. Haluatko mä sen tälle vai haluatko mä sitten sen uuden hevosen sille? Mä otan varmaan sille uudelle, koska sitten tää on neljälevunen jo. Mä sanon jo, koska mä en ole oikeasti kouluttanut. Mun on 14. Okei. Tuossa on toi... 1, 2. 3, 4, 5. Jarru, kiitos. Mitä tuossa kakkospaketissa oli? Siinä oli tota... Oota hetkinen, se oli Saddleback. Ah. Sen me voin sit avata. Mut joo, ykkösessä oli sitä Expaniala avasta. Joo. No niin, ostan tämän kaunokaisen. Mut niin, missä se edes on? No se on, no tää missä nää on myytävät hevoset tän joulupukin. Missä se on se hirvi, mitä mainostettiin? Minä haluan sen hirven. Hirvi? No kun mun mielestä siinä videossa oli hirvi tossa, missä aikaisemmin oli aina ne poropowderit. Ai. En muista. Okei. Mikäs on nimesi? Tää on taas tämmönen, missä mä vietän. Siis mulla oli Pumpkin Spicessa se, että mä olin puhelussa, mä en muista kenenkaan mä olin. Mut mun mielestä mä olin tota kuppikakkojen kanssa puhelussa. Ja siis mä olin jotain puoli tuntia mietin tätä nimeä. Mä kysyin eka niiltä mielipidettä, että niinku, minkä hevosen mä ostan. Ja sitten... On hevosen nimeä vai? Niin, hevosen nimeä. Mä vaan katsoin tätä randomilla ja mulla ei tullut yhtään semmoista, mikä niinku sopisi sille. Ja nyt tää on Pumpkin Spice. No niin, mä oon, se on niin hirveä, kun se rapsuttaa jalkaa, ai saatana. No, älä ajattele sitä. Mutta oikeesti en mä olisi muistanut, että tää on kurli niinku pohja, ellei tota... Ei niinkään, mutta sit kun mä niinku kattelen, kun ihmiset juoksee sillä ja se on niin stiff. Morningstar! Ihan niinku mulla olisi aamutähden. Voi herran tähden. En mä jaksa enää. Niinku nyt otan tässä Phantom Star, koska sitä se ei ainakaan ole. Little Star! Ei, kun Phantom nyt tulee. Niitä painaa sit X-ää eikä UK-ta. Joo. Mikä ikinä suhtuttiskas. Katson ensin, että ostat tämän ja sitten katson itse ja sitten otatkin vahingossa näin. Niin, Phantom Star. Noin. Töissä soi joululaulut jo. Voi yök! Joo, älä vaan, me oltiin kaikki siellä silleen, niin kun, että siellä oli pari, jotka tykkää joulusta ihan sikana, ne oli silleen jee! Kun meillä on siis radio, jota ei voi oikein vaihtaa. Se on joku semmonen, missä ei tuu mitään selostusta. Ja sit sieltä soi tietysti joululaulut. Tää muuten tää talli näyttää kivalta. Vaikka tää kamera tallissa. Kamera leikkautuu näihin kaikkiin koristeisiin. Eiks täällä oo enää sitä lumiluolaa, mistä aikaisemmin oli kaikki asiat? What? Ei joo. Mun mielestä oli tässä. Well, that fucking sucks. Hukkasinko mä sen mun uuden hevosen? Niin varmaan ne asiat saa jostain muualta, mutta... Se oli hieno. Niin oli. Mut siinä se kiva, että on muuttanut nyt. On. Se vaan, tossa on ihan vitun iso tyhjä alue vaan tossa, missä se oli. Niin no se. Okei, mitenkäslaiset varusteet mä nyt sulla haluan? Siinä menee seuraavat toiset puoli tuntia. Älä nyt. Vau, sen grindikissan saa ostettua nyt. Nostat sen nyt. Samoin ton, minkä sai silloin koodilla. Oh my god, ostat ne nyt sitten. No siis toi koira minulla on, mutta emme kyllä halua tuohon kissaan käyttää 350. Niin, olisit kato grindannut silloin. No ei ne vittu, kun minä en käytä kissoja. Sitten siis jos ne juoksis normaaliin nopeutta hevosen vierellä, niin fine. Mutta kun ne menee semmoista slow motionia, ja minä en voi sietää. Joo, I understand. Sen takia minä en silloin grindannut sitä kurpitsaa aika Halloweenina, koska emme käytä sitä, minkä takia minä käyttäisin aikaa siihen. Mä grindasin sen nyt. Mikäs siinä? Minä vain itse jaksa käyttää aikaa siihen. Joo, mä ymmärrän ihan täysin. Okei, toi näyttää kyllä... mun ääni ei nyt ole herännyt vielä.
toi näyttää toi satula nyt, kun mä yritän länkkärisatulaa katsoa tälle, ja sit mä nappasin este-satulahuovan, niin se jos nyt ei toimi. 400 XP:tä, herra jumala. Jatka. Mistä saa 400 XP:tä? Hevoselle, ei ihmiselle. Niin, siis, niin sitä mä ajattelin, mutta mistä? Bunglele the Race Helper, tää varmaan tulee kans siitä niitä tehtävien kautta. No voi herra tähden, eli XP:tä tulee ihan hiitosti. Mm-hmm. Se on kyllä, kun täällä tallissakin on ihan sikakylmä. Niin kuin nää höyrytys, niin kuin höyrytys. Hengityshöyryä! Höyrytys hengittää! Siis mä en tiedä, siis mulla oli töissäkin, mä yritin jotakin puhua, niin kuin, että kun oli käynnistämässä niin kuin noita hamppareita, niin yritin puhua, että mitä tulee seuraavaksi, ja sitten mun tuli ihan senät sakasin, ja sitten mä sanoin sitä monta kertaa putkeen, ja sitten mä olin silleen, että mun aivot ei rekisteröi, että miten päin sen pitää mennä, ja sitten noin nauraa kippuna, niin mitä sä oot tekemässä? Mä, että niin, tää tulee kohta hamppari, kyllä te tiedätte. Okei, mites tää nyt taas meni? Aini tälleen. Okei, joo, on tää edelleen hirveä, tää joo, onneksi mä en käy tätä koskaan. Toi selkää on hirveä. Kun siis siinä on semmonen otan vielä toi satula. Oh my god, pois. Tää ero, kun mä pysähdyin. Siis se justiinsa, kun noiden animaatiot vaan niinku muuttaa sitä hevosen muotoa niinku... Niinku mitä helvettiä. Kenen idea oli? En tiedä. I'm scared. Oh god. Siis ihan hirveä. Siinä on semmonen kunnon... apua, notko. No sit kun sä pysähdyt, niin sit se heti on semmonen blup. No niin. Et sä edes kattonut, kun sä menit hakee kukaan. Sorry, ei nosta kukaan. Mut siis kyllä me tiiä, mitä sä tarkoitat. Samahan se on se vitun Trakehnerin kaula. Se vaan kasvaa pituutta niin. Silleen. Siinä se on. A baby yogurt approaches me. Come with me to Mrs. Hotsford's world. Asti. Seuraavaksi mä... huomannut, okay, että on viikset. Mitä? Ootko huomannut, että sillä on viikset? Oh my god! So cute! Se kun mä haluaisin ton, koska se on viikinkin häppää, mut sit kun se on kurli, mut en mä vittu tiiä. Oh my god. So cute. Mulle tulee mieleen tästä se kissatehtävä, kun se kissa tuli seuraamaan sua ja sit sä pysyt vasta menemään sinne katsomaan niitä uusia kissoja. Sinne pintaan. Muistatko yhtään? Muistan. Kun tässä on mulle tulee semmoset vibat tästä, koska siis siinäkin se oli, että sä lokkasit sisään ja yhtäkkiä kissa tuli vaan sua vastaan. Periaatteessa sama mekaniikka kuin siinä hiton Jamesin teksti. Apua, help! Joo. Warm winter resists you. Mä en niinku jaksa lukea näitä, kun mulla on tiiäksä semmonen asenne joulutehtäviin, että mä oon tehnyt nää jo, ja tätä mä en oo tehnyt, mutta mulla on semmonen asenne niihin, niin mä en jaksa niinku... Joo, en miekään jaksanut lukea. Learn about your big winter dresses, joo, yeah, okei. Mitä mä tykkään eniten joulus? Mä tykkään varmaan siitä, että mä niinku vietän perheen kanssa aikaa. Mun mielestä se on... Ei sillä ole mitään väliä, pitäisi siihen vastata. Ei olekaan, mutta kun mä en mun henkilökohtainen mielipide. Anna minä kerron minun henkilökohtaisen mielipiteen. En! Kiellettyä! Joo... Joo, mä huomasin nämä asiat jo. Uh-huh. Se kun mulla on loret ja kaikki tälle hevoselle, niin hirveen vaikea senkin takia ruveta vaihtamaan taas. Mut miksi tää kurly, taikahevonen, on näin helvetin paljon halvempi kuin mikään muu? Mä en edes kattonut paljon se maksoi. 850, kun sit taas toi andalusialainen...
maksoi sen 90. Niin, onhan tää kuitenkin se erikois niinku tota shuffle. Niin, ja tää on kuitenkin Gen 3. Niin. Tosin ne on tuonut noita Gen 3-senkin alemmas, et ne ei enää pyydä sitä 950 samantein, vaikka niillä on se spesiaali. Spesiaali. Would you just hear a story, sir? Justin on 2 kertaa täällä, ne puhuu molemmat. Toinen, joo, okei. Okay. Ne on päällekkäin 2 kertaa. Aha! Mä vaan mietin, miten sä teleporttasit siihen. No ehkä mä finishaan mun collectionin. Mä oon täällä niinku keskellä tyynykasaa sille, yes, this good. Joo, katoin kans sille. Mitä vittua. Kyllä mäkin menisin aina keskelle tuota tyynykasaa silleen, että this is comfortable. Onneksi täällä on näitä muitakin pelaajia, oli vähän awkward silleen, että Justin kertoo sulle tarinaa täällä yksin. Minä olin siellä yksin! Olitko? Olin! Siellä oli vaan joku toisen hevonen mun mies. No kyllä tossa näkee Conradkin tossa. En mä... Sori, mä en jaksa lukea tätä. Mä vaan kiinnitän huomioon kaikkeen muuhun. What moral did you get the story? Oh no! Siis mulla on ihan varmasti. Help those who need it. Joo, no niin. What? Who's needy? Ei kun toi kysyy, että mitä moraali... Mä en edes lukenut sitä tarinaa, ja sit se kysyy, minkä moraalin opit tästä, ja mä olin silleen, kommentti tossa vaikka toi. En miekään lukenut, mä vaan laitoin, että älä jätä ihmisiä jälkeen, ja sit se oli silleen, that's true! Mä olin silleen, että helping others, että se on, yeah, that's true! No siis just se. Joo. Anyway, money's worth. Hetkinen. Onks tässä jotain muuta, mitä teitä tehdä? Koska tää alue on edelleen tässä. Pitääks mun tehdä tää uudestaan? Jos on rikki, niin sit varmaan. No, tässä on 2 Justinia, joten mä veikkaan, että on. Se varmaan, tiiäksä mä veikkaan, että tässä on se, että se on oikeestikin tässä tällä hetkellä. Ja tää on niinku vaan niin, se. Niin, aivan. Joo. Mietin sen silloin, kun se ei ollut vielä siinä. Joo, no niin. Nyt olen tehnyt sen. Paitsi se näkyy edelleen tossa, no ihan se. Tosta. Hevonen. Nyt mä voin mennä tekemään. Niin kun mä tein vahingossa ekana sen just sen tän, niinku, mikä nyt oikeesti on tossa, enkä tätä tutoriaalia. Aivan, joo. Niin sen takia se halusi tehdä, että mä teen sen uudestaan. Voi hiton peli. Alright. Joo, sulla on vieläkin asia, ok? Niin kyllä haluu kurli hevoselle. En mä tiedä miten, en mä halua enää mennä sinne. Älä pakota mua menemään sinne. Minne? Winterville Lakenop, kai mun pitää käydä pyörähtää siellä. No täällähän ne 1200... Jaa, no okei, mä tuun sit sinne. Ei mitään, en mä sitten... Joo, en mä sitten tuu rapi. Ei, mitä mä olin sanomassa, en mä tiedä. Ihan sama. Rapi. En mä tiedä, rapinaa jotakin. No siis... Love Lord! Ihana! Nimi vai jollakin? Hevosin nimi tuli randomilla. Oh my god. Minkä tehtävän sä teit? Teitkö sä sittenkin tämän radan? Ei, kun en mie tehnyt vielä mitään ratoja. Siis kun mie meni silleen, että se sit... Mie menin sinne Wintervillageen, niin sit se melkein ensimmäinen tehtävä, minkä se antaa, se tyyppi, mikä antaa sen reissin siellä ylhäällä, niin sieltä tulee 1200 hevosella. Niin, eli se olisi, mä olisin voinut tehdä sen ilmankin, okei. Okay. Oh. Joo, 1200. Minä en ollut käynyt täällä, Oi, tää talli on nätti. Purdi. Oha. Niin siis se on tosi nätti se talli. Mä tykkäsin niistä koristeista, vaikka se on nyt sillä korkeudella, että se niinku kamera leikkautuu niihin, mutta... Joo, se ihan niinku löysit pääs sinne. Mä en kattonut kyllä niitä talli- tai niitä satulahuoneet YMS, mitä niissä on, koska niissähän on kanssa ollut aina tämmöisissä festivaalisysteemissä jotain.
Siellä on joulukuusi, ei siellä mitään muuta ole. Okei, okay, joo. Koska siis mulle on edelleen jäänyt, mä en uskalla enää avata niitä ovia, koska mulle jäi traumat sit viime vuoden Halloweenista, kun yhtäkkiä kuului sitä laulua. Ja sitten sä löydät sen... Naulua! Jatka! Niin, laulua, sitä pikkutytön laulua. A, laulua! Niin... Mikulin naulua, ihan... sen takia minä nauloin. Joo. Mutta tota... Niin, sitten kun se löytyi sieltä ja sitten oli harmaaksi ruutu ja sitten olet siinä silleen, että mitä tapahtuu? Kun mä mietin vaan, että se Wishes-paikka tai siis se, niin se on varmaan tässä, eiku joo, tässähän se onkin. Jumble on tässä tota... Joulupukin talolla on tämmönen. Voisiko ne korjata noi American Pine Torse-muurahaiskarhut? Ei. Minä tahdon mun inventorin auki, kiitos. Eli pingviini, sitten täällä on... Joo, täällähän ne on kaikki joo, että mitä sä saat tästä. Mm. Että ei pysty kattelemaan niitä siitä luolasta, mikä on vähän sad, mutta... Siitä sai vähän paremman kuvan niistä, koska tosta, niinku, silloin kun se on harmaa, niin siihen et pysty etsikasetelemaan siihen. No kun se... En mä tiedä, näyttääks nää mitään semmosilta, mitä mä niinku haluaisin tällä hetkellä, mutta katsotaan sit, kun mä näen ne kunnolla, että mitä siellä on. Se pingviini näytti kivalta lemmikiltä. Tuskin tulisin käyttämään, mutta se näytti kivalta. Okei, okay, nyt näitä tehtäviä on täällä, mutta en mä kyllä halua edelleenkään tehdä niitä tästä, koska mä oon niinku... Mä teen ne sitten ilman videota, koska mä olen tehnyt videolle ne vaikka kuinka monta kertaa. Niin, koska ne on ne samat joka tapauksessa. Niin, nyt mä teen niitä uusia. Ei tolle sovi vihreä satulahuopa ice cream! Siis ei sovikkaa. Oh my fucking god, impi, ota takaisin sun satulahuopassa. Niin joku sulla on yleensä vihreät kanat. Niin, I cry. Itket vihreitä kyyneleitä. Smaragdi. Hetkinen nyt! Ei. Mä näen, mikä tää tehtävä on. Näen pikkuvuohia, voi ei. Voi ei. Näin myös ison vuohen. Nyt tulee four flashbackit. PTSD. Kun hain kissan ja itse tehdä näitä joka päivä ihan sikana. Ehkä mä nyt kerran pystyn tekemään. Mä muistan, kuinka paljon mä kirosin viime vuonna tätä. Kun... Se oli just silleen, että sä olit just päässyt eroon Halloween-jutusta. Niin, aivan. Ja sit sä olit silleen, jes, ei tarvitse enää ikinä tehdä tätä. Ja sit tässä se on silleen, hei, me keksittiin tämmönen uusi juttu, tehdään tää joulunakin. Ja sit kaikki on silleen, ei, miksi? Ai niin, täällä on tää hirveen pystyyn nouseminen täällä kurlilla, siinä kestää ikuisuus, ei! Oh-oh. I forgot. Ai niin, tää oli tää. Joo, okei. Okay. Kun tajuat sen siinä kesken animaatio, siinä oo. No nyt tää katos. Miksi tää ei muorinomai katoo? Koska ne ei osaa tehdä peliä? En mä tiedä, koska siis... Niin. En tiedä. Koska tämähän on se, että sä pystyt tekemään erilaisia tehtäviä näissä paikoissa. Eihän se ole sama kuin viime vuonna se jää juttu. Joo, siis kun sä oot tehnyt sen, se ei katoa ennen kuin se resettaa silloin, kun tuntuu todella niin. Perseestä. Okei, okay, joo. No sitten. Et se jää se markkeri sinne ja se on jo vitu arvittavaa. Okei, okay, no sitten mä en valita mitään. Saa valittaa, minäkin valita. Terveisin meni Lindan Locks 2 kertaa, koska minä luulin, että se oli uusi markkeri. Okei. Okay. Hei. Ja tää kukkakruunu on hirveen näköinen, kun täällä ei oo sarvii. Ai moi! Eiku niin. Nehän vaihtu justiinsa. Sillä ei siis ole mitään väliä. Oh my god, tää on ihan hirveetä peruutusanimaatio. Hirveen valitus, kun sä et tykkää niistä. Ja sit sä oot silleen, mä ostin tämän kuitenkin, koska hienot sarvet.
No kun siis kun tää tekstuuri ja tää harja on hieno ja kaikkea, mut minkä takia se piti pistää kurlyyn kiinni? Mitä tuolla on tuolla Valedalessa? Onko se jossain siellä? Siis ei se ole niinku Valessa asti, se on siinä puussa, missä on ne nimikirjaimet, mut siellä on just se pukkitehtävä. No eipä sillä, siis joutuu varmaan joka tapauksessa tehdä sen jossain vaiheessa. Niin, jossain vaiheessa. No, kyllä se vähän korostaa, mutta no, se kuitenkin edustaa Kaurista niin kuin horoskooppijuttuna, niin I don't care. Se vaan, jos näissä niin kuin horoskooppihevosissa tulee niin kuin a thing, niin mie vaan kauhulla odotan sitä päivää, kun sieltä tulee neitsyt. Just silleen, kun odotan omaa, niin silleen, onneksi mä sain tän ekan, että on ihan kivan näköinen, niin kiitän onnea. Se kun niinku, neitsyöt on aina ihan vitun hirveitä, koska se on vaan semmonen damsel in distress, koko vitun horoskooppimerkki. Niinhän se on, joo. Onks mun nyt vaan yksi satula? On, kiitos. Mä voin kuvitella, kun Kate on silleen, kyllä tää mahtuu vielä, ja se hevonen on silleen, voi ei! Miks täällä on eläimiä paljon? Onks tää joku petin suu? Onko siellä se hirvi? On. Kas! Tulee Dundul. Ja sit tää on Dundulissa, ja sit se on niinku tässä... Mikä on, missä on tää areena niin sanotusti? Areena? Miks mä silitellä? Voin. Oh my god, söpö. Kun mä menin just tänne vitun Wintervilla, käyn vitun pois sieltä ja... Mä vaan haluan edelleen se vitun nappula, että mä voin niinku päättää, onko se taikahevos muodossa vai ei. Koska niillä ei ole mitään syytä olla laittamatta sitä siihen. Mikä ääni tuoli? Mä! Kuulet sitten, kun tuu tänne. Keitin otas edes! Haluatko sinä silittää villieläimiä? Kyllä haluan. Menen silittämään karhua. Missä vitussa on areena? Lähdet Dundulilta menemään niinku Mistvaliin. Virkoon päin, elikkä. Eli siis se on se esteareenasysteemi. Niin, esteareenasysteemi. Aivan, siellä on revontuliakin. Sain silittää sutta. Täällä on kettujakin, mutta en saa silittää kettuja, koska en tiedä miksi. En saa silittää. Okei, tää Kurlen laukka muistuttaa muuten vähän sit Trakehnerin vanhasta laukasta, mistä mä tykkäsin ihan sikana. Niin mä menen sen eläimen viereen, jota mä haluan silittää. All right, kun mä mietin, että onko se randomia. Aivan. Tykkään, kun tänne ei tarvii mitään muuta kuin vaan mennä, niin sit sä saat sen. Mut siis joo, jos sulla on äänet... Mitä täällä on hirvee? Mit? On mulla. That's a deer, not a moose. No mut se on niin kuin hirvi. Se nuolee nenää! Niin nuolee. Se on hirvas. Mut jos sulla on äänet päällä, niin noi pikku vasat huutaa silleen MÄ! Miten ne huutaa niinku oikeestikin. On sulla olla ihana. Yrittääks nää olla sudenpentuja, vaikka ne on kettuja? Ei ne yritä olla sudenpentuja. Tossa nyt, tää nyt vaan niin, koska ei karhukaan synnytä oravia. Nyt synnyttää. Onpa muuten pieni karhu. Se on sepö. Osa se melkein käpälöi sut. Kun sillä oli animaatio. Sillä on liian lyhyet kynnet. Karhun tassut ei näytä tuolta. Ei näytäkään. Karhunhoitajana tiedän miltä karhun tassut näyttää valitettavasti. Aivan vittu. I have you go with me. No pihä se muualle. Bear! Sille... Bear ja sit se silottaa... kaksi sekuntia. Joo, sille bear ja sit se silittää oravaa.
literally pääset tän hevosen selästä pois. Rip. Oh my fucking god. Sulla on nyt oikeesti ongelmia niinku ton hevosen kanssa, niinku että sä... Se, että mä ostin sen, ei tarkoita, että mä haluun sua! Tässä radassa on nyt vaan se juttu, että koska ne... Siis ennenhän tässä radassa oli tota... se, että... Ne... Silloin oli tota se, mikä... Porot veti sitä rekeä. Mm. Ah, on siinä hevonen, mutta sillä taas ei oo mitään. Okei, no tää näyttää hyvin mielenkiintoiselta. Sit kun kerkeet, niin tuu tekemään tota... Tää... Oota... Winter Villager-reis. Joo, kunhan mie saan hevosen ehkä vaihdettua, niin... Joo. Ai tätä kisaa ei voi tehdä vielä, onko? On tällä hevosen kengät. Okay. Mut eikö se on muutenkin tullut silleen, että siellä ei oo kaikki kisat unlockannu heti? Totta, koska toi mikä me tehtiin nyt ekana, niin se unlockkas viime vuonna vasta viimeisellä viikolla melkein. Tuolla on fucking sucks. Mutta en oikeastaan oo surullinen siitä, että just toi kisa, toi pakettikilpailu, niin sitä ei oo tänä vuonna tässä heti, koska se oli rasittavin ikinä. Mikä pakettikilpailu, vaan ne vitu vuohet? Se, että kun se, sun piti ottaa siellä jääradalla, niin kun sieltä ei ollut jääjärvellä, sun piti ottaa niitä paketteja, ja sitten jostakin tuli vuohi, niin sitten tota... Joo, aivan sitä myös tarkoitin, se on ihan vitun perseestä. Niin, et onneksi sitä nyt ei oo. Mun piti tsekata nämä kaupat, oliko täällä nyt kauheasti uusia asioita, koska mä en tsekannut sitä vielä. Mä halusin sitä tsekata tässä, kun mun hevonen jäi nykyttää tuohon. Okei, tässä ei ole mitään uutta. Tässä on uusia. Syöpätakki. Hei, täällä on vielä nämä vanhat porot, hei! Missä vanhat porot? Se, kun nämä heittelee tuosta reestä paketteja jälleen, ah, joo. Tulee no siinä kisassa, on vanhat joo, mutta toi Winter Villake. Mutta aika jännä, että minkä takia siinä on ne uudet, mutta ei sit tossa. Niin. Ja periaatteessa, koska ne poisti ne kaikkialta muualta, musta tuntuu, että ne on unohtanut ton. Niin voi olla, että ne unohti tai että ne on keskittynyt tavallaan uusiin kisoihin. No mutta eikö se ole se ihan sama kuin aikaisemmin se... Niin on. Mutta se on uudempi kilpailu kuin tuo. Niin. Sitä tarkoitin. There's a cute horse. Nämä on kivat nämä varusteet, mitä täältä saa nyt ostettua. Rakastan näitä legfrapseja tai niin kuin näitä suojia. Nämä on ihanan väriset. Mutta en mä kyllä nyt osta näitä. Täällä ei enää tarvitse etsiä niitä little helppereitä joka päivä. Sentään, se oli ihan vitun hirveetä! Musta voi tuntuu hei, että se tulee vasta myöhemmin se hirvihomma, että siinä näytettiin vaan, että mitä tämän talven aikana tulee tänne. Voi olla, voi hyvin olla. Ei, ettei mun hevosesta peroo. Peroo. Koska se pukaa aina ihan sikana. Niin pukaa. No niin, näytäpä mun se reki. Niin. Onks tää nyt sitä, mitä dieselrekiä? Älä koske minua! Näyttää just siltä, että niistä pitäisi olla ratti. Ai siinä olkipukissa on sitten kollineri, oi kun kivaa. En just töksäyttänyt suoraan siihen. Ja ne meni sinne. Ai no siinä on hevonen, joka vetää. Niin, kun siinä yhdessä ei oo siellä ylhäällä, mutta sit kaikissa muissa on. Täällä on näitä vanhoja kamalia poroja. Mihin mun pitää mennä? Miten tää tanssi taas tää... Kurli? Ei vieläkään! Mä haluun nähdä, miten tää tanssii tää hevonen, herranjumala! No niin, sitä mäkin tajusin, että... Ai niin, se! Mä menen mun päälle. Sori. Aina tää tanssi ihan miten normaalistikin toi oleva
tai siis tää tanssii kuin vanha vanhus. Se vaan jammaa. Se on söpö. Menne. Mutta pitää katsoa se, kun toisten oman hevosten tanssia ei näe. Niin. Tää on niin awkward, kun sä ei pois mun hevosen päältä! Emi, sä oot mun jalkojen välissä. Mut se on vähän sama tapainen kuin toi Tinkerin. Okei, no sitten. Sellainen pyljytanssi. Se ei ole ihan niin kiva, mutta se jammaa sille pienelle liikkeelle. Että ei ole mikään iso niin kuin sillä, esimerkiksi sillä länkkärihevosella. Aa joo, sillä on joo tosi iso. Mä otan kyllä nämä expat nyt tästä tälle. Otapa. Kiitos näkemiin. Nyt on 15 levon. No niin. Kiitos näkemiin, nyt sain tämän. Joo, mä varmaan lopettelen tässä. On puhuttu jo aika paljon. Yes.